Ette ikinä arvaa, missä mä olin tänään. No, yrittäkää arvata. Se alkaa alla. Niin, teille hetki aikaa. Ja sitten viimeinen kirjain tässä on T. Keskellä on N mun mielestä. Sitten toinen kirjain on V, joka arvaatte. Mä en kerro enempää. Niin, kirjaimia. Seuraavaksi mä kerron koko kirjaimin. Niin voitte pausuttaa, jos teillä on. Koska nyt mä kerron niin pian viimeistä pausuttaa. Se sana oli avant. Se sana oli avant. Arvasitteko? No. Toivottavasti arvasitte. Tänään on siis Avantti-messut. Tai Avantti-mulinat. Oikeastaan sieltä pääsi katsoa Avantteja. Ja juu, mutta eiköhän ensi videon parissa. Hei hei!